Lempälaukun kauneita suomalaismaisemaa, laaksoja ja kukkuloita ja rakkaita rantoja. Järvet antoivat Lempälalle kasvot ja sydämenä sykki kirkonkylä kahden järven välisellä kannaksella. Lempäla oli yksi Inkerin pohjoisimmista ja väkirikkaimmista suomalaispitäjistä. Se oli iso pitäjä. Suomalaisia Lempälän seurakunnassa oli 1920-luvulla noin 6400 ja kyliä 86. Tällä matkalla me ehdimme poiketa niistä vain muutamiin. Lempälässä on ollut monia tasoja. Samalla kun Lempälä oli kansanrunouden tallentajille aarea, että se oli varakkaiden pietarilaisten kesäparatiisi. Rajamaata se on ollut aina ja joutunut idän ja lännen väliseksi taistelutantereeksi. Ristikivi, Suomen ja Venäjän välillä tehdyn ensimmäisen ikuiseksi tarkoitetun vuonna 1323 solmitun Pähkinäsaaren rauhan rajapyykki, sijaitsee Lempälän ja Kivennavan rajalla umpimetsässä. Tässä sitä vartioi Toivo Tuupin ja Aleksei Krukov. Tervetuloa retkelle muistojen Lempälään ja 2000-luvun Lempolovoon. Nautitaan matkasta. Nimi Lempälä juontuu joidenkin tutkijoiden mukaan suomalaisten pakana-aikaisesta pyhän tulenjumalasta Lemmosta, joka toisten lähteiden mukaan oli tulinainen, toisten mukaan mies, mutta häijyolento joka tapauksessa. Kansanrunoissa Lempo liittyy tuleen, raunan syntyyn ja noituuteen. Sen seuralaisia olivat pyrstötähdet ja pallosalamat. Lempo muuttui pahaksi kristinuskon myötä, joka muutti pyhän tulen helvetin liekeiksi ja itse Lemmon hornassa hiiden ja pahan kanssa hääriväksi piruksi. Mutta Lemmolla on myös elämän säilymisen kannalta tärkeä puolensa. Se oli lemmenliekkien nostattaja. Ennen romanttisen rakkauden keksimistä Lempeä pidettiin villinä voimana, joka vei mennessään järjen ja syöksi ihmisen rappioon. Tämäkö on Lempo? Tämä erikoinen hiekkateos löytyy umpimetsästä Kaitalan menevän tien varrelta. Samuli Paulaharjun vuonna 1911 ottamaa kuvaa Lempälän salmen sillalta voidaan pitää eräänlaisena Lempälän alkukuvana. Sitä vanhempia maisemakuvia tuskin on. Ja onhan salmen silta Lempälän keskeisin maamerkki. Sillan korvalla oli Lempälän kirkko, jonka torni häämöttää kuvassa puiden takana. Salmen silta on yhä paikoillaan, joskin pengerys on muuttanut jonkin verran sen linjausta. Kerrotaan, että 1700-luvulla sotaisten levottomuuksien aikoina kaksi suurehkoa kirkon kelloa piilotettiin Salmen sillan alle turvaan venäläisiltä. Kasakoiden kulkiessa sillalla kellot antoivat ääntä ja kätkö paljastui. Kasakat joutuivat kuitenkin hakemaan apuvoimia kellojen kuljettamiseksi, jonka aikana paikkakuntalaiset upottivat ne järveen. Kirkkoherra Sireen toivoi aikoinaan, että kelloja voitaisiin ryhtyä etsimään, mikä parhaiten saattaisi tapahtua tulevaisuudessa järveä kuivattamalla tai myös tutkimalla järven pohjaa rautaseipäillä. Niin ikään voitaisiin antaa muutamien satojen ruplien palkinto onnelliselle löytäjälle. Lempälään perustettiin Inkerin ensimmäinen luterilainen seurakunta vuonna 1611. Heljel Saarinen on ikuistanut Lempälän kirkon maalaukseensa. Hänen isänsä Juho Saarinen toimi Lempälän kirkkoherrana vuosina 1894–1899. Tarinan mukaan Saarinen karkoitettiin Lempälästä, koska hän oli valittanut paikallisen metsästysseurueen melusta hautajaismenojen aikana. Mutta metsästysseurueeseen sattui kuulumaan tsaarin tuttava, joka vei asian eteenpäin keisarilliseen hoviin. Uusi tuhatpaikkainen kirkkorakennus valmistui vuonna 1764. Viimeinen pappila rakennettiin vuonna 1885 ja seurakunnan 13-paikkainen vaivaistalo 1891. Kirkko suljettiin vuonna 1935 ja purettiin sen jälkeen. Komea vaaleaksi maalattu pappila sijaitsi Kirkkojärven rannalla. Kaksikerroksisessa rakennuksessa oli peräti 17 huonetta. Palveluskuntaan kuului pehtoori, emäntä, sisäkkö ja lastenhoitaja kotiopettaja. Pappilalla oli myös omaa karjaa. Neuvostoaikana vuonna 1937 saman katon alla pappilassa toimi kaksi varsin eri ideologiaa edustavaa tahoa, Lempälän seurakunta ja paikallinen GPU. Pappila tuhoutui jatkosodan aikana. Salmensillan toisessa päässä oli Lukkarila. Komea rakennus sekin. Pappiksi Lempälään tuli vuonna 1927 nuori pastori Aatami Kuortti, joka myöhemmin niitti mainetta myös kirjailijana.
Helmikuussa 1930 hänet tuomittiin ensin kuolemaan, mutta tuomio muutettiin 10 vuoden pakkotyöleiriksi. Kuort joutui Uslonin leirille Makriinojärvelle Karjalassa lähelle Viedanmerta. Sieltä hänen onnistui paeta Suomeen. Pappisaikanaan Kuortti ehti pitää Lempaalassa muutamia rippikouluja. Lempaalassa syntynyt äitini oli yksi Kuortin rippilapsista. Hän vielä vanhoilla päivilläänkin muisteli, miten mielellään tytöt rippikoulussa kävivät nuoren komean papin takia. Kuva vuodelta 1927 tai 1928. Nykyisin Lempaalan kirkonmäelle johtaa ajotien puolelta kivinen portaikko. Kirkon oletetun alttarin kohdalle on pystytetty juoksuhaudosta löydetty Lempaalan kirkon risti. Kirkonmäellä on myös punaisten veljesauta, johon on pystytetty muistomerkki vuonna 1919 Pohjois-Inkerin kapinassa kaatuneille. Muistokivessä on monia suomalaisnimiä. Hautausmaa sijaitsi kirkon takana metsikössä. Jatkosodan aikana otetussa kuvassa hautaristit ovat vielä pystyssä. Nyt ristejä ei enää näy. Hautojen paikalla on kuoppia, kun haudanryöstäjät ovat etsineet koruja ja kultaa. Jopa hautakivet on kiertetty rakennusten porraskiviksi. Kovin mahtava taajama Lempaalan kirkko kyllä ei ole koskaan ollut. Kirkon lisäksi siellä oli muutama talo, pappila, haudankaivaja ja kansakoulu. Pitäjän tuvan yhteydessä toimi vaivaistalo, jossa olosuhteet olivat kurjat ja hoito huonoa. Hoidokeille viikon kohokohta oli lauantainen sauna. Lisäksi kirkon kylässä toimi Inkerin ainoa kuuromykkäkoulu. Kuva on Ryyppylän rannalta Salmen sillan suuntaan. Ryyppylän rannat ovat nykyisin entisestään ruohottuneet. Lempaalan järven rannoilla raikui myös laulu, tahtipuikkoa heiluttamassa lukkari Paavo Räikkönen, kuorona Lukkarilan ja Peemien perhe. Räikkösen musiikkisuku on saavuttanut mainetta myöhemmin Suomessa. Mirjam Helin on Räikkösten sukua. Salmen sillalla kalastaja riittää, arkena ja pyhinä. Venäläiset rakastavat kalastamista. Uimareita järvi ei kesäkuumallakaan näytä houkuttelevan. Virvoitusta ja viilennystä hakeva koira on poikkeus. Syyn uimahaluttomuuteen ymmärtää. Liejuisella pohjalla kuultaa rikottujen pullojen ja hylättyjen kaljatölkkien iljettävä installaatio. Rannalle on kasautunut kaatopaikka. Kauempana Kirkkojärvellä on pitkä niemi, jonne tsaarin armeijan kenraali Vladimir Uhin rakennutti aikoinaan mahtavan huvilan. Kirkonkylän asukkaille kesän kohokohta oli Vladimirin nimipäivä. Huvilan puutarhaan katettujen notkuvien herkkupöytien ääreen keräytyi väkeä pitkienkin matkojen takaa. Pidot päättyivät aina komeaan ilotulitukseen. Vallankumouksen jälkeen Uhinin huvila muuttui punaisten kurssikeskukseksi ja kesäparatiisiksi. Se toimi myös kommunistikuririen etappitalona. Lempaalanjärven puoluekoulussa uusia oppeja jakamassa kävi punaisten nokkamiehiä Ottoville Kuusisesta alkaen. Nykyisin samaisessa Mäntysaaressa toimii Pietarin lääketieteellisen valtion yliopiston lomakeskus Vihreä Niemi. Samoihin aikoihin, kun Mäntysaaressa elettiin ylellisesti, muutaman kilometrin päässä Mäkinkylässä elämä oli vaatimattomampaa. Valokuvat myös vääristävät. Keskeisimpiä mielikuvan muodostuksissa ovat Samuli Paulaharjun vuonna 1911 ottamat valokuvat. Hän oli kiinnostunut silloisesta menneestä maailmasta ja valokuvasi erityisesti savupirttejä. Kun valokuvia 1900-luvun alun elämästä on säilynyt vain vähän, mielikuva Inkeristä on savun tuoksuinen. Savutupia löytyi myös Mäkinkylästä, jossa runonlaulaja Larin Paraske syntyi ja eli nuoruutensa, kunnes muutti Metsäpirtin Vaskelaan Teppana Kaurilan emännäksi. Parasken isä Mikitta oli Kuusovan hovin seppä ja maahuria. Kuusovan hovin ovisti tuolloin aatelissyntyinen Varvara Kuusova. Myöhemmin Mäkikylän viralliseksi nimeksi tulikin Varvariino. Kartano oli valtava. Siihen kuului 8 kylää, lasitehdas, kappeli ja hautausmaa. Valitettavasti en ole mistään löytänyt valokuvaa tai maalausta tästä mahtavasta Kuusovan hovista. Paraske innosti aikansa karealisteja ja runottarista luotiin myytistä kuvaa karjalaisen kulttuurin alkuvoimaisena naisena. Tosiasiassa Paraske ei soittanut kannelta ja hänen yllään olevat takkikin on ostettu.
Päässä oleva harakka on aito. Maalaus on Albert Edelfeltin. Marin paraske oli inkerikko ja uskonnoltaan ortodoksi. Mäkinkylässä oli pyhän kolminaisuuden kirkko, jonka seurakuntaan kreikan uskoiset kuuluivat. Toisenkin kerran kirkon kellot joutuivat Lempaalasta kadoksiin. Jatkosodan aikana kellot pudotettiin Mäkinkylän ortodoksisen kirkon tornista. Kellojen myöhemmästä kohtalosta ei ole tietoa. Ollessani kuvausmatkalla vuonna 2011 huomasin, että Mäkinkylässä ei ole jäljellä pienintäkään merkkiä sen merkittävimmästä tyttärestä. Asia vaati korjausta. Jo seuraavana vuonna 23.8.2012 Mäkinkylän kaupan seinään kiinnitettiin muistolatta, jossa kerrotaan sekä suomeksi että venäjäksi Paraskesta. Kiinnitystapahtumaan osallistui myös Larin Parasken tyttären pojan tytär, näyttelijä Eeva Litmanen. Puraa käytti Pauli Heinonen ja valokuvaajana toimi Inkeriliiton puheenjohtaja Vladimir Kokko. Laatassa on Parasken runonvärssy. Onnea ei voi omistaa, mutta surulle voi laittaa suitsit. Keväällä 2020 Mäkinkylästä tuli ikäviä uutisia. Kaupparakennus on maalattu ja sen julkisivussa komeilee suuren isänmaallisen sodan päättymisestä kertova muraali. Seinämaalari on käyttänyt leveää pensseliä, sillä päätyseinässä oleva Parasken muistolaatta on pahoin töhriintynyt. Se on kuitenkin paikallaan. Muutamissa kylissä, kuten Hiirenmäellä, on säilynyt vanhempaa asutusta. Tässä Hiirenmäen pihaparturi täydessä vauhdissa. Lempala houkuttelee ihan kuin tsaarin aikanakin pietarilaisia rikkaita rakentamaan järvenrannalle luonnon keskelle pompöösejä linnojaan. Nenimäen lapset nauttivat kesästä Kruusinajoen poukamassa. Lempalan kylä sekoitetaan usein Lempalan kirkonkylään, mutta se oli aivan oma kylänsä 5 kilometriä Pietarin suuntaan Lempalan järven rannalla. Nykyisin Lempalan kylän paikalla kasvaa heinää, mutta jatkosodan aikana sen läheisyydessä oli merkittäviä taistelupaikkoja. Lempala tuli monelle suomalaiselle sotilaalle tutuksi jatkosodan aikana, eivätkä kaikki sieltä palanneet. Rintamalinja kulki Lempalan järven poikki. Siviiliväestöä rintaman vyöryminen rajan yli ei haitanut, sillä alue oli asukkaista tyhjä jo vuosia ennen sodan alkamista. Kuuluisimpia taistelupaikkoja oli munakukkulaksi nimetty korkea jyrkkärinteinen mäki, joka sijaitsee Muratan kohdalla lähellä Lempalan järveä. Kirkon raunioille jatkosodan aikana pystytetty omalaatuinen alttari kertoo sodan raakuudesta. Pappilaniemeen majoittuneet suomalaiset joukot käyttivät haudoista esiin kaivettuja inkeriläisten vainajien jäännöksiä koristeesineinä, jopa työvälineinään. Kuvaa katsoessa tulee etova olo. Lempalan kylässä betoniset sotilaan päät muistuttavat suomalaisten hyökkäyksen torjumisesta jatkosodassa. Ilmeiden synkkyyttä voi vain ihmetellä. Luulisi voittajien näyttävän tyytyväisiltä. Samuli Paulaharju kierteli Inkerin matkallaan vuonna 1911 myös Suomen rajan tuntumassa Korkeamaalla. Ollikaisen perhe on ikuistettu savupirtinsä pihalle. Savuttupien lisäksi Korkeamaalla oli kauppa, viinakauppa, posti ja ensiapuasema. Korkeamaan kylät tuhottiin jo 1930-luvun puolivälissä, kun suomalaisväestö karkotettiin sieltä eri puolille Neuvostoliittoa. Käkisalmen tien varrella olleet Korkeamaan hovin rakennukset säästettiin kuitenkin. Ne ovat toimineet muun muassa metsäpartian asuntona. 2000-luvulla tilalla asui fermeri Paavo Päiväläinen. Päiväläisen tilalla oli monenlaisia eläimiä, possuista aaseihin. Pihapiiristä löytyi muistona menneiltä ajoilta Korkeamaan hovin portaikkoa vahtinut sammaloitunut leijonapariskunta. Patsaiden säilyminen oli ihme, sillä kun Suomen rajaa olevat kylät tyhjennettiin suomalaisväestöstä, niin talojen kivijalatkin murskattiin sepeleiksi. Vaikka leijonafiguurien taiteelliset arvot eivät kovin korkeita olleetkaan, niillä oli Pohjois-Inkerin historian kannalta suuri merkitys. Yrityksestä huolimatta Pietarin Inkeriliitto ei kiinnostunut säilyttämään figureita eikä niitä saatu Suomeenkaan. Nyt niiden päällä
kulkee Pietari, Käkisalvi, Moottoritie. Kivenheiton päässä korkeammalta, aivan Suomen rajan pinnassa oleva Lehtokylä oli äitini syntymäkylä. Se oli yksi Pohjois-Inkerin tuhotuista kylistä. Vuonna 1905 siellä oli 53 asukasta. Lehtokylä kuului aikoinaan tykistön luutantti Alexander von Kruusen omistamaan hoviin. Lehtokylä paloi maan tasalle vuonna 1919 käydyissä Pohjois-Inkerin taisteluissa. Se rakennettiin kuitenkin uudelleen Tarton rauhan jälkeen, kunnes vuonna 1935 tyhjennettiin ja väestö siirrettiin Volokran alueelle. Puulaharju piipatti myös Lehtokylässä ja jututti siellä kahta Orjavalan aikaista ukkoa. Valitettavasti hän ei käyttänyt kameraansa, eikä Lehtokylästä ole tallentunut vanhoja kuvia. Ehkäpä siellä ei enää ollut tämän uoprummikon tuvan tapaisia savupirttejä. Äitiin kertoman mukaan heillä oli kaksikerroksinen talo, jonka yhteydessä oli myös karjasuojat. Paulaharjun ututtamat ukot innostuivat kertomaan synkkiä muistoja Orjavalan ajalta, jolloin elämä kulki kartanon herran tahdittamana. Aamulla joku kollaulun aikaan hoviin ja työpäivä päättyi 10-11 illalla. Hovissa piti perheen äidinkin käydä, vaikka hänellä olisi ollut pieniä lapsiakin hoidettavana. Joskus tapahtui, että emäntä sai lapsensa synnyttää hovin riihityössä tai leikkuupellolla tai heinäniityllä. Ei välitetty, ei uskottu, ei laskettu työstä pois, vaikka vaimoparka valitteli. Sen kun ärähdeltiin vain ja kirottiin, aivan mitättömistä syistäkin selkäkypsennettiin. Äitini isovanhemmat lienevät olleet von Kruusen maaorjia. Ehkäpä hovin herrasväellä oli tapana ryhtyä kylän lapsien kummiksi, sillä kirkkokirjojen mukaan äitini isoisän Johan Pyöriäisen kummeja ovat tykistön luutantti ja madame. Vai oliko kummius palkkio erityisen nöyrästä orjana olosta? Kun lapsena kysyin, mistä äiti oli kotoisin, hän vastasi vain, että sitä paikkaa ei enää ole. Kun sitten ensimmäistä kertaa kävin Lempaalassa lokakuussa 1988, Lehtokylä kuului turisteilta suljettuun alueeseen. Mutta neuvostoajan esteet oli helppo murtaa. Sotilaiden vartioima puomi nousi Marlboro-askilla. Lehtokylässä toimi 1990-luvun taitteessa lihakarjakasvatukseen erikoistunut kolhoosi. Valtava navetta oli täynnä möliseviä sonneja. Me Lehtokylän sisarusten tyttäret laskimme leikkiä siitä, millainen onni meitä olikaan potkaissut. Elettiin nimittäin aikoja, jolloin inkeriläiset aktivistit puhuivat vainoissa kärsineiden oikeuksista omaisuuden palauttamiseen rehabilitoinnin yhteydessä. Mukavaahan olisi ollut, jos äiti olisi saanut navetallisen pihvikarjaa kompensaationa kotinsa menetyksestä ja perheen karkotuksesta. Tosiasia kuitenkin on, että inkeriläisten omaisuuden palautusvaatimuksia ei kuunneltu eikä niitä edes riittävän ponnekkaasti ajettu. Seuraavalla visiitillä ei navetassa ollut enää härkiä, vain muutama säikkylammas kirmasi tulijoita karkuun. Mutta paikalla oli vartija. Ihmettelin suuresti, miksi autiota kylää vartioitiin, mutta siihenkin löytyi myöhemmin selitys. Yllätys sekin, että vartija tunsi Lehtokylän historiaa. Hän tiesi, että aukion reunalla kasvavan ikivanhan rispaantuneen lehtikuusen vierellä oli ollut hovin tsasouna. Nyt siinä kiirteli peltinen varasto. Pyhän Helenan tsasouna näkyy myös vanhassa kartassa. Siinä oli äitini aikoinaan kastettu Liidiaksi. Täsmälliset tiedot kastepapista ja kummeista löytyvät Mäkinkylän pyhän kolminaisuuden seurakunnan metrikoista, joita säilytetään Pietarissa historiallisessa arkistossa. Jalopuita kasvavasta metsiköstä löytyi myös Lehtokylän hovin lampi. Sama, jossa kyläläiset kävivät huuhtelemassa pyykkiään. Merkit entisestä hovin puistosta erottuvat metsän keskeltä. Juhannuksena vuonna 1929 äitini heitti hyvästit Neuvostoliitolle. Hän karkasi nuoremman sisarensa kanssa Suomeen. He olivat olleet Suomessa Raudun inkeriläispakolaisten lastenkodissa Pohjois-Inkerin sodan jälkeen lähes 4 vuotta, 1919-1923. Mieli teki pois Inkerin kuristuvista oloista. Lyyli, silloin vielä Liidia, oli 17 ja Maria 15-vuotias. Tytöt loikkasivat Tungelmajoen yli ja saivat ololuvan Suomeen. Tarkoitus oli päästä Raudussa asuvan mummon ja isoveljen luokse. Mutta hypystä Rajajoen yli tulikin loikka tuntemattomaan.
mummonsa eikä veljensä luo he päässeet, vaan joutuvat selviytymään yksin uudessa maailmassa. Terijoen karanteenileirillä kävi nimittäin ilmi, että 19-vuotias isoveli Johannes oli muutaman viikko aikaisemmin hukkunut Viipurinlahteen ja Katri-mummo oli joutunut inkeriläispakolaisten vanhainkotiin Kyminlinnaan. Ei ihme, että heiveröisen Marian katse on hämmentynyt. Mutta sisarukset selvisivät. Tuolloin edettiin vielä aikaa, jolloin alaikäiset tytötkin kelpasivat lastenhoitajiksi ja maataloihin piioiksi. Muu perhe jäi Inkeriin. Raja katkaisi kaikki yhteydet. Kesti yli 60 vuotta ennen kuin Neuvostoliittoon jääneen perheen kohtalo alkoi selvitä. Se oli kuviteltua synkempi. Isäpuoli Kainu Koskinen vangittiin vuonna 1934 ja ammuttiin Solovetskissa 1937. Isoäitini Liisa Aleksandrova tuomittiin kansanvihollisena 10 vuodeksi Solikamskiin Uralille. Isän sylissä istuva Eino joutui työarmeijaan Tseljabinskiin. Liisan sylissä istuva Lilja sai 25 vuoden vankeustuominnon Arkangeliin. Hän synnytti siellä tyttären, joka menehtyi. Liljan myöhempi kohtalo on epäselvä. Vain keskellä nukkea sylissään pitelevä Hilda selvisi. Sisarukset Lyyli ja Hilda tapasivat toisensa yhden ainoan kerran Bolognan alueella, jonne perhe karkotettiin vuonna 1935. Kuvassa sisarusten jälleen näkeminen kaduin asemalla vuonna 1991. Me loikkariäitien tyttäret halusimme tehdä simuloidun loikkauksen Tungelmajoen yli rautuun. Huivi päässä, kuten äideillämmekin, oli karanteenikuvassa. Haave ei kuitenkaan toteutunut. Hetki Lehtokylän hovin rämettyneen lammenrannalla sai riittää. Vasemmalta Marja Karhula, Helena Miettinen ja Inkeri Sava. Vartijan merkitys selvisi vuotta myöhemmin. Kylätien viereen oli pystytty pitkä rivi metallisia vierioita, joissa asui eri puolilta Venäjää tulleita siirtotyöläisiä. Rakenteilla oli luiska Pietari-Käkisalmi moottoritielle. Sen alle jäi myös yli 100-vuotias tsaarin aikana istutettu Pyhän Helenan lehtikuusi, joka oli sinnitellyt hengissä hylätyssä kylässä koko neuvostoajan. Nyt autot kiihdyttävät Lehtokylän yli moottoritielle kohti Käkisalmea. Matkamme jatkuu maaselille. Moottoritien länsipuolella sijaitseva maaselki, nykyinen Steklannoje, on Vaskelan lisäksi toinen suurempi asutuskeskus Lempaalassa. Kylä kasvoi lasitehtaan ympärille ja paikkaa ruvettiin kutsumaan Lassavotaksi. Venäjän kielessä Savot merkitsee tehdasta. Kuten muuallakin Lempaalassa ja koko Inkerissä, maat kuuluivat maaorjuuden aikana tilanomistajille. Maaselki kuului Rosalvinan kartanoon. Siellä oli myös Suomen suuriruhtinaskunnan ja Venäjän välinen rajanylityspaikka. Vuonna 1908 kylässä asui 121 henkeä, joista 16 oli 8-11-vuotiaita. Steklannojessa on nykyisin joidenkin laskelmien mukaan 32 kerrostaloa, suurin osa niistä neuvostoaikaisia betonitaloja. Laidemmalla on vinksallaan olevia omakotitaloja. Nykyisin kylässä toimii poraus- ja malminetsintälaitteita tuottava tehdas. Kävimme vuonna 1988 Steklannojessa ja tapasimme siellä Lehtokylästä kotoisin olleen Helena Mattilan kuvassa vasemmalla. Selin on äitini, joka kävi ensi kertaa synnyinseudullaan sitten karkaamisensa 60 vuotta sitten. Mukana oli myös serkkuni Inkeri keskellä. Kylässä toimii pieni Inkerin kirkon kappeli. Steklannojessa asui myös Serafia ja Matti Latvalan perhe. Serafia oli syntynyt Nastolassa ja Matti Ilmajoella. Lempaalaan he muuttivat paremman elämän toivossa. Matti jatkoi kirvesmiehenä myös Inkerissä. Serafia toimi leskeksi jäätyään Lassavotossa räätälinä. Se oli tärkeä lisä perheen taloudelle. Serafialla oli ompelukone, joka oli tuohon aikaan vielä harvinainen dekotin Inkerin maaseudulla. Tähän liittyy hauska tarina. Isäntämies karautti pihaan komeasti hevosellaan ja asteli tupaan sarkapakka kainalossaan. Hän halusi itselleen pompan tulevaksi talveksi. Kangas leviteltiin pöydälle, katseltiin ja sovittiin malvista. Serafia otti miehestä mitat ja kirjoitti ne muistiin. Sovittiin hinta ja aika, milloin työ olisi valmis. Isäntä saapasteli tyytyväisenä ulos, mutta kääntyikin yllättäen takaisin tupaan. Kuulehan siellä akka, minä olen melkein unohduttaa. Niin kuin siellä näet, se minun sarkan on oikein hyvää sarkaa ja minä muisti, jot siulon se kone. Mutta tätä sarkaa siellä et polta sillä koneellas, se sivu on omeltava käsin.
Serafina lupasi omella pompan käsin, mutta päivitteli, minkälaisia ajatuksia ihmisillä vielä oli nykyaikanakin. Serafian viimeiset vaiheet jäivät hämärään. Häneltä otettiin Suomen passi viranomaisten haltuun ja tilalle annettiin punainen passi. Lomaisten yrityksistä huolimatta Serafia ei saatu Suomeen. Matti ja Serafia Latvalan taloon kuului noin 6-7 hehtaaria peltoa sekä joitakin hehtaareja metsää. Metsästä riitti omaan käyttöön polttopuita ja vähän rakennuspuitakin, mutta suurempiin tarpeisiin täytyi puut ostaa hovelaiselta. Kuvassa Matin ja Serafian poika Antti, joka on piirtänyt kuvan kotitalostaan. Maidon ja metsänantimien kauppaaminen Pietariin oli tärkeää perheen toimeentulon kannalta. Vaikka lehmät olivatkin melko vähälypsyisiä, maitoa riitti myytäväksi. Myös joulukuusia kaupattiin Pietarissa. Hyvästä kuusesta sai hyvän hinnan. Kaikki kävi kaupaksi. Keväällä kuorittiin pajuista parkkia, kuoret kuivatettiin ja myytiin pietarilaisille nahkureille. Metsästä kerättiin marjoja ja sieniä. Suurinta herkkua oli piela ja kriipa, herkkutatti. Tapana oli, että ostaja valitsi haluamansa sienet. Vanhemmat tatit myytiin korissa. Toukkaisetkin kävivät hyvin kaupaksi, vaikka ostaja tiesi, mitä sai. Mutta kun kotona asetteli tatit varovasti lämpimälle hellalle, niin lämmön noustessa toukat kiemurtelivat ulos tateista. Näin puhdistuneista tateista poikin keitellä herkullista tattikeittoja. Kuva on Abraxinin torilta. Vallankumouksen jälkeen Pietarissa oli paljon köyhtyneitä rikkaita, siis niitä, jotka olivat vallankumouksessa menettäneet omaisuutensa, mutta eivät elämäntapaansa. Moni saattoi kuljeskella hienona silinteripäisenä herrana ja keppi kädessä kaupungilla, vaikka ei enää ollut asuntoa. Kesällä he nukkuivat missä sattui, mutta syyskylmillä hakeutuivat kaupungin laidoilla olevien suurten lantakasojen lämpöön. Hevosenlanta kuljetettiin Pietarista kaupungin laidoille, josta ympäröivän maaseudun asukkaat veivät sen taas pelloilleen kasvuvoimaksi. Esimerkiksi Kelton talonpojat harjoittivat tätä niin sanottua kullan ajoa. Mutta kylminä syysöinä oli asunnottomien herrasmiestenkin lämmin nukkua palavissa lantakasoissa kankaaseen kääriytyneenä. Ja aamulla kasasta nousi hienoja miehiä, jotka kopistelivat vähän vaatteitaan, käärivät vuoteensa kokoon seuraavaa yötä varten ja lähtivät kaupungille. Olut kätevät tukaliksi ja moni entiseen yläluokkaan kuulunut pyrki pois Pietarista ja Neuvostovenäjältä. Poispääsy ei kuitenkaan ollut helppoa eikä yksinkertaista. Kaikki Pietarista lähtevät kuljetukset tutkittiin tarkkaan kaupungin laidalla. Kuormia pisteltiin pitkillä teräväkärkisillä rautapiikeillä niin, että niiden olla piileskelevä ei säästynyt vahingoittumattomana. Myös inkeriläisiltä ostettiin kuljetuspalveluja Suomeen. Oli kuitenkin olemassa yksi kuorma, joka jäi tarkastajilta vähälle huomiolle. Hevoslannan lisäksi tyhjennettiin Pietarin talojen ulkokäymälät, sillä suuressa osassa kaupunkia tarpeet tehtiin ulkohuusseihin. Tuon tavaran kuljetus tapahtui umpilaatikon tapaisissa kärryissä tai reessä. Niinpä pakoon pyrkivä sana kuljetettiin näissä ulostelaatikoissa. Kankaasta tehtiin pussi, joka täytettiin käymälätuotteella. Asiakas asettui kärryn pohjalle ja tuotepussi aseteltiin kyyhöttelevän kyytiläisen päälle. Sen verran voimakkaat aromit näissä kärryissä oli, etteivät edes uuden vallan komissaarit välittäneet tonkia kuormaa. Vilkaisivat vain. Muutamia tällaisia kuormia Antti Latvalakin kuljetti Suomen rajalle. Kuvassa kuitenkin poseerauskuva. Käydessäni ensimmäistä kertaa haastattelumatkalla maaseudulla talvella 1988 poikkesin paikallisessa sovhoosissa Anni Virolaisen luona. Anni oli kaikki inkeriläisten vaellusreitit kiertänyt mummo, joka asui karussa vetoisessa huoneessaan. Keittomahdollisuudet olivat käytävällä yhteiskeittiössä. Kun olimme lähdössä, Anni kävi piirungin laatikollaan ja kaivoi sieltä minulle muistoksi mustapohjaisen ruusuhuivi. Kiitokseksi siitä, että sai jutella äidinkielellään suomeksi. Annin kulunut ruusuhuivi on yhä tallessa. Kuin kallisarvoisia aarteita, merkkejä entisestä suomalaiskulttuurista, voi yhä löytää Lempaalastakin. Vaikkapa metsän keskeltä entisen kylän paikalla kukkivan sireenipensaan tai omenapuun. Tämä kukoistus vartioi Kirjasalossa Pusanmäkeä yli 100 vuotta.
Kirjasalokin kuului Lempaalaan ja sen historiasta kerrotaan erillisissä videoissa, joihin linkit löytyvät tämän sivun alalaidasta. Päätä retkemme Lempaalaan Larin Paraskin runon värssyyn. Muinoin kiitän muita maita, itselleen omia maita. Muihin maat on mustikkaiset, meidän maat on mansikkaiset. Oma maa omenankukka, vieras maa veripunainen. Kiitos matkaseurasta.